Remo tänne ja tervetuloa katsomaan kolmosdivarin loppuhuipennusta MM-sarjassa. Matkamestaruuteen sarja osa 21. 4 peliä jäljellä, 3 pistettä olisi saatavana. Ne 3 pistettähän hoidetaan. Toivottavasti. Ei ole varmaa mikään, mutta kyllä sillä mentaliteetin lähetään, että ne 3 pistettä otetaan sieltä. Jengi on näsimäinen nyt. Se tuli sinne noin. Käykää katsomassa edellinen kokoelman video siinä tapauksessa, jos ette asiasta tiedä. Mutta Rick Nash, Movember, tekee ensi esiintymisen tässä kyseisessä videossa. Ja mun piti lähteä tämmöisellä tiimillä. Vörbata siellä Movemberina myöskin uutena pelaajana. Mutta mulle tuli tossa vähän lainoja, kun nyt alkaa pelit kovenemaan, ja varsinkin sitten kakkosdivari, kun pääsee sitten ne lähtee muuten, mutta nyt ollaan saamassa lisävahvistuksia semmoiselta henkilöltä, joka te kaikki kyllä tiedätte tässä. Täältä löytyy multa maalivahtiboostia. Nämä hullut ajat, mitä tuutte kohta näkemään, mulle väliaikaisesti lainaa Emil K02. Elikkä hän pelaa jotain muita pelejä. Varmaan ihan kannattavaa myöskin, että En tiedä mikä poikkeus minä olen, mutta kyllä varmasti lähes kaikki muut jotain muitakin pelejä pelaavat kuin tätä. Mutta minä olen vain yksi semmoinen NR-hörheilö täällä. Ja ihan kiva, että jos ei pelaa, niin saa sitten vähän mulle vahvistusta tänne. Mikäs siinä? Loistavaa. Joten katsotaas lainapelaajat. Padam, HL Matt Duchene tulee taas, se on niin hyvä. Taylor Hall, Movi Falk, Kevin Shattenkirk, Hoot Live. Just näin, elikkä mä mietin tota Wörbataa, elikkä sen kanssa tulee Halli ehdottomasti kunnon. Funtatason takia Duchene loistava aloittaja, muutenkin ihan loistava, mutta muuten sentteriosasto on aika hyvä. Ja sitten noin raitin pakit. Raitin pakit on mulla aika heikkoa kamaa. Ja sinne kun tulee Falk ja Shattenkirk, niin kyllä pamahtaa. Nyt kun on hyväksyy ton Falki, niin se päivittyy saman tien 8-8 siitä. Elikkä hyväksytään tää, ja kiitoksia Emilolla K02. Lainasta palataan sitten, kun herra haluaa. Mitä? Ne oho tuli englanniksi, ei se nyt haittaa. Täällä on ennakkotilauspaketti, avataan pois. Ei taaskaan yhtään rareja. Jaahas, tuommoista kamaa myy noin sopimukset tosta pois, koska no tonkin recoverinkin voi myydä pois. Ennen sitä pelaista, mitä 800. Mutta tuossa noin 1700, hei jepa. Ja tästä näkyy vielä yhteenveto näistä lainapelaista, niin näette yhteisarvo on noin 500 tonnia. Nyt siis menossa peleille ja mä rukkasin tän jotenkin tän näköiseksi. Pistin hallin tohon, Wörbatan kanssa. Siirsin Nashin kolmikon kolmoseksi, pistin Kesslerin väliaikaisesti varakapteeniksi. Ja mulla tuli ongelma tän Duchenen kanssa, ja mihin sen tunkis, koska minun mahtavissa pisteissä kammaleri on liki 3-4 pykälää edellä tätä Duchenea. Niin onhan sillä paremmat aloitukset, se on kyllä fakta, mutta jos ei tää toimi, niin mä voin koittaa sen toiseen peliin vaihtaa suoraan kammaleri Duchenen paikka 1-4 väliin. Mulla oli vaan yksi Tampan vaihto koko ajan, enkä mä näitä nyt jaksa niin paljon vaihtaa. Ei toi niin tärkeetä, koko kemiakin on 9-5 valmiiksi. Mutta sit Shattenkirk, Riley 1 ja Falk, Murray 2 ja Myers, Lindholm 3. Toi on ihan normia, ylivoimanta muokkasin samalla tavalla. Joten täällä näyttää siis kolmosdivarilla, kerroinko mä tästä jo, en mä muista, mutta 2 peliä nyt ainakin pelottaa, jos tulee kolmas. Fillehi 85, NHT, Tapparan paidat, silloin Pavelskin Joe. Näyttää kyllä niin lyhyeltä ton Nashin kanssa. Kapu Nash, mitäs tässä nyt lähtis liikkeelle? Silloin Evander Kane sentterin. Ilman reeniä tai mitä? Et pääse likelle. One-timeri, ihan jees siitä keskeltä. Katos, tuli mulle. Joo, tuli mulle. Noniin, päkkes. Sitola ainakin, kannattais. Mut ei, kun minä sidoin ja se saa kiekko. Tossa tuli muuten pikkuinen bugi tosta aloituksesta, Kessler vaan pomppahti johonkin siitä. Oi.
Nashin ensikosketukset. Oi. Te maali, Rick the Dick. Te maali, Rick Nash! Rick Nash tekee ekan maalin, ekas pelis, ekan maali, mitä mä oon pelannut sen jälkeen, kun tuli tää Nash. Koko pano. Mennään salas nyt. Halli on kyllä jo ihan väsynyt täällä. Se vaan heittelee kiekkoa maaliin. Silloin kun Chara siellä. Kato, me jyräsi jonkun Charan. No niin, tuuppa Semini sieltä. Ai Semin, ai. Tää vaan heittelee tätä kiekkoa maaliin täällä. Ja 2-0! Duchesne nelosentteri sieltä, niin lainalla kiitosta tästä myöskin. Ei oo eka eräs puolivälissä, kun 2 munataululla. Ja heti jatketaan täydellä teholla. Kessler! Nashin fyysinen peli. Milloin saatat eka jäähyn? Jäähyhän tosta piti tulla. Ai rankkari, okei. Okay. Huono. Ei se oikein tehnyt siellä mitään, se vaan jäi siihen. No ne rankkarit vaikeet, niitä pitää reenaa. No ei ne varmaan vaikeet, jos on reenannut, mutta siis... Joo, vei. Ei oo totta, miten huonosti mä puolustin. Mä en vois uskoa itteeni, miten huonoa peli toi oli. Mä saanu enempää maaleja. Tää oli kyllä vähän semmonen, että ois kyllä pitänyt, tuntuu siltä, että ois pitänyt tehdä enemmänkin, kun silloin... Laukaukset 10-2. Ei se kyllä se yhden maalin se ansaitsisi, kyllä puolustin niin huonosti siinä, ei siinä mitään. Ai se saisin silti mukaan se. Oho, nonni. Ei saa paikkoista antaa. Okei. Ei. Noin. Telrol! Kolmas one-timer mulle. En oo muista oikein mennyt, kun en ois pystynyt yrittää, kun en oo saanut muista oikein paikkoja. No niin. Noin. Neljäs one-timer. Semin iskee. Tänä onkin one-timer päivä. No mä tulin tänne peleille kato ilman reeniä ja mulla on semmonen vähän tota noin niin... Eilisen ulkojäiden jälkeen vähän tota noin niin... Peukalon lihakset kipeänä, tuntuu, että ei saa niinku kunnon laukaisut veivaamista läpeä josta millään. No kyllä jäähy. Ja sitten YVlle. Nyt kyllä vähän enemmän tarkkuutta tähän peliin. Se koittaa ottaa sun sitomisotteen, niin mä pistän saman tien tonne laitaan. Noin. Avaus. Noin, Rick Nashin lämäri sisään, on se Nash kyllä kone. Juman kautta, mikä biisti tuli paketista. Ai tää lähti, no ei siinä mitään, mä koitin laittaa mikkiä tapaan. Tiedän, että se on vähän, kun mä, mulla ei ole sitä kiinni missään, ja sitten teen suoraan tässä headsetin kautta, niin mä en silti halua, että se olisi siellä. Kovinkaan paljon, se on vaikea laittaa mulle. Mut joo, se lähti. Ja mulla jäät. Sinne tuli 5-1-2-2. Elikkä 1 piste matkaa kolmosdivisionan mestaruuteen. Sitä lähdetään nyt tavoittelemaan. Hyvältä tuntui tuo jengi. En mä tota... Tiiä. Mä voisin kuvitella millainen biisti olisi se Duchesne, jos se nostaisi tonne jo, mutta antaa sen tuolla tuolla nelosessa. Mä nyt pelutin sitä ykkösketjusentterillä nyt tossa kyllä kuitenkin aika pitkään silloin, kun se oli tuolta Jespseltä lainassa. Nyt kun Emililtä lainassa, niin otetaan sinne enemmän näitä halleja ja sitten noita oikein, tai siis raitin pakkeja enemmän sinne kärkikenttiin. Kolmos divisionan ensimmäiseen mestaruusotteluun tulee vastaan Sports on Canvas. Joku ihan kauhean näköinen tuo oma joukkueen nimi oli silloin Eric Lindros. Joukkueen paras kokonaisuuksinen pelaaja. No, Nashi mullakin. Eli täällä on jotain boosteja. Schizophreniaks. Nythän mä tajusin tuo. Ja nyt kun mä oon saanut varmistuksen siitä, että se bugi on poistettu tästä pelistä, niin voi
ottaa ihan rauhallisesti. Se koetti hyökätä sieltä niinku ihan täysin. Huono veivi-yritys, ei tommosia enää. Mä en saa läpi jos millään sisään. Mä koitan vaan yrittää jotain yberhienoa niistä, mitä mä oon treeneissä saanut sisään, muuten kertaakaan pelissä. Täällä on ihan All-Star-tiimi. Ui, peltsi! Tässä ottaa Niedermayer nauhalle, kun sillä kertaa on semmonen siellä. Sillä on muuten Lindrasi muuten boostattuna, koska Niedermayer on 92. Vitsi, mikä Eke-jengi oikeesti. Yksin olla, mitäs tulit sinne paalin taakse, tai en mä tiedä mitä se teki tossa, mutta mä aavistanikin jo, että se Virpata olisi kohta matkalla sinne maalin kulmalle. Rinne maalissa, Niedermayer siellä, sit tulee joku Lindrasi, eikä voitaisa aloituksia sille. Myers, mitä helvetta? Pakko oli ottaa jää, tuli tulos ylivoimahyökkäys sieltä. Mutta älkää nyt senkään niinku päästäkö maaliin tai mitään. Mä oon kyllä yleensä pelannut aika jäätöntä peliä. Nyt noin isot neljät kyllä lähtee tuolta alivoimalta, kun kakkosdivari mennään. Nääs aloituksessa. Yes. Ui oi oi. Yrpata läpi. Nyt mä kyllä koitan sitä. Seuraavasta vaihdosta maali. No niin. Ei voi pelata noin niin kuin tehotonta peliä noissa läpiajoissa. Oi, paskakiekko. Legit. Nykvist, tuu päälle. Tää ei tuu päälle. Noi, heittäytyy oikein siinä pakon edellä, kun luuli minun syöttävän. Itse kun nuo ilmoitukset tulee aina tuohon eteen silleen, että mä en niinku tunnu näkevän sieltä edes mitään. Ai ai. Ai ai. Onpas tää ovella. Tää on kyllä kauhean vakuuttavalta näytä. Mulla oli lievää viemistä, eikä tää tuntunut siltä, että tää on kauhean hyvä, mutta tää on tosi taktinen. Taas. Arvoin ottaa ton alimman äijän haltuun. Ja sitten ei näyttänyt silleen, miten näytti flegmaattiselta, paitsi sitten kun se just teki noi maalit. Heti toi maalit on mun maalin perään siihen. No. Tolppa. Ai niin, rebound maali kun ollaan ja voi. En kyllä yrittänyt. Mä koitin vaan veivaa jotain rystyveivistä, se osui johonkin ja sit se hyvin puolustui tossa, mutta se sitten pomppi vähän. Ei, miksi mä en syöttänyt tosta? Toi oli ihan tyhmää. Ei, mulla on kyllä pelisilmä tänään ummessa, valitan. Ihmettä olikin, kun tää on niin tasainen tää matsi. Mitä toi yhä yrittää? Tossa pitäis varmaan joskus niinku koittaa tulla vähän lähemmäksi vielä. Katsotaan, se hakee sen kohta sen snaippipaikan, joka meni ohi. Wow, Forsberg just siellä oikeassa paikassa. Sain paskahden maalin johdon. Sain paskaa turvallisen tuntuinen johto. Kerta kaikkiaan. Mut silti tässä on semmonen tunne, että hän kyllä voi kusta. Noi on tasottunut noi statsit mun mielestä. En mä edes muista, mitkä ne oli edes ekaseras. Nyt lähtee persiroonitus. Mä en oo saanut tänään vielä yhtään läpi. Ajo maaliaa, mutta jotain muitakin ehkä. Mistä toi meni? Häh? Ai 2-1 tuli sieltä alivoimaa. Sait jo sen yhden snaippi. Nyt sä saat paskamaali. Okei, ei siinä mitään. No Dubnikille menee silloin tällä. Ai Nashi. There is still time. To hit the post. By Rick the Dick Nash. Nash vielä kerran. Ei horju. Ei horju, kun tulee taas tolppa. Näin, Bjukstad pamauttaa sieltä niin lämärillä sisään.
Vitsi mikä tykki täällä viukstaudella on kyllä. Mitä sä oikein kaartelet siellä? Oi, Nykvist paikassakin. Joo. Kyllä mä tästä pelistä taisin selvitä. Sano nyt tässä vaiheessa 5 minuuttia jäljellä. 6-3 lisää YV:tä. Ei tää kyllä mikään onnistunut suoritus muuta ollut, mutta ihan riittää vielä toistaiseksi johonkin kolmosdivariin. Taas tolppa. Ei, tää meni kyllä hirveeksi jäähyljimiseksi tää loppu tässä. Mulla on Nash alivoimalla aloittamassa. Tää on kyllä huono. Tässä keksii joku. No ihan hyvin se näyttää voittoa. Menee sieltä vielä Kessler kerran läpi. Voi juman kautta Kessler. Et voi olla tosissas. Et voi olla tosissas Nash nyt kyllä. Ja näin päättyy tämä episodi ja kolmos divari. Se suoritettiin mestaruudella läpitte. Tuottoisa peli 4,5 tonnilla. Tidings! Kyse yksi ylimääräinen peli kuitenkin vaadittiin, 7-0-1. Ja lopullista, että siinä se vähän repesi kolmannessa erässä. Yllättävästi joku rympyrän vaata täällä. Viukstaalin lämäri, se oli kyllä tykki. Mutta näin tältä erää. Me päätellään episodi 21 ja kakkos divari. Sinne. Matka käy. Mutta ei käy vielä tänään. Mutta sinne me tullaan lähtemään, koittamaan, yrittämään. Ja se oli siinä näkemiin.